Huomenta vaan ja tervetuloa tänne Kaldoavin aamupalakeittiöön. Ja tänään vedetään vähän tuhdimpi aamupala, koska ulkona on tosi nätti keli. Alun perin ajattelin, että olisin pitänyt joku pikku välipäivä tänään kuvailusta ja retkistä ja näin poispäin, mutta keli on niin hieno, niin eihän me nyt ruveta mitään makoiluhommia järjestelemään, niin pidetään vähän tuudimpaa aamupalaa tässä näin alle ja sitten lähdetään tästä pikkasen tonne, olisiko toi nyt sitten lännen suuntaan tästä näin vähän isommalle järvelle kalaa. Tehdään semmonen backrafti ja pieni patikointi yhdistelmä sekoituskalastusreissu. Semmonen sekasikin. Joo, mutta tässä näin pikkasen meatwurstia pannulla ja sitten vähän valkoisia papuja sinne joukkoon. Saadaan oikein kunnon pörinät vatsan pohjalle. Tuo on nyt ollut tuossa vähän reilun viikon tuo meatwursti tuossa lämpöisessä. Että kyllä se varmasti jotain pientä porinaa tulee aiheuttamaan, mutta ei ves mitään. Menee vähemmän noita termosellejä ja hyttyskiekoreita, kun perskelee menemään vaan sitten. Pitää ötökät loitulla. Tänään olisi tämmönen kaunis aurinkoinen keli ja ei paljon edes tuule. Ötökkääkään ei mun mielestä niin paljon ole, jos vertaa eiliseen. Eli aika mukava päivä tulossa, että eiköhän sieltä varmasti jotain kalaakin tule sitten reissun päältä. Jos kävisi niin hyvä tuuri, että kelit pysyisi tällaisena ihan iltaa asti, niin sitähän voisi vaikka tuohon iltanuotiot pistää ja loimutella kalaa sinne menemään sitten samalla kun katsoo, kun aurinko laskee. Ne on kyllä hienoja hetkiä, mitä pystyy olemaan täällä erämaassa. Mutta pidetään peukut pystyssä ja katsotaan, miten tää päivä menee. No niin, nyt on aamupalat vedetty nassuun ja aamutoimenpiteet suoritettu, niin nyt lähdetään tuohon suuntaan backraftin kanssa ja tästä ylitetään pari lätäkköä ensin raftilla ja sitten sen jälkeen tyhjennetään se ja kävellään joku 2-3 kilometriä ja sitten ollaan isommalla järvellä ja tutkitaan sitten raftin kanssa vähän sitä järven salaisuuksia, mitä sieltä kaikkea löytyy ja missä on kalapaikat ja mitä sieltä nousee. Et tavoitteena on saada nyt iltanuotiolla sitten pikkasen jotain harjuksen tynkää sieltä rillattavaksi. Ja eipähän siinä. Lähdetään vähän tutkimaan paikkoja. Siinä on räfti kannossa ja sitten ylitetään tästä tämmöstä tällaista näyttäisi olevan aika veemäistä maastoa. Mutta minä ruven laittaa nyt töppästä toiseen eteen. Tossa on kaikenlaista suota tai kosteikkoa ja muuta rämeikköä, niin saa sitten alkaa niiden kanssa taistelemaan. Siellä se taitaa olla. Se on aina positiivista, kun näkee kohteen. Pienehkö hörppytauko ja sitten jatketaan matkaa. Mahdottoman lämmin päivä. Hui. Olipa homma päästä tänne. Se on niin jännä jotenkin, että kartasta kun kattelee, että ei tässä mitään ihmeellistä ole. Että se kun painuu sinne vaan, niin kyllä se sitten suorittaessa, niin se on aina vähän jotenkin erilainen pala kakkua niin sanotusti. Tuli siinä vähän sykähdettyä, mutta voihan se olla tietysti, että no pari päivää tuossa alla tuntuu jo jossain. Mutta nyt ollaan täällä ja
Seuraavaksi laitetaan rähti tonne vesille ja sen pitäisi toivon mukaan siitä sitten vähän helpottaa. Tää näyttää aika kovalta paikalta kyllä. Että heti tuossa vastarannalla näkyy 2 nuotiopaikkaa. Erottaa kyllä ihan selkeästi, että siinä on nuotioita pidetty. Tässä mun takana on sitten 3. Mennään räftin kanssa jonkin verran eteenpäin ja katsellaan sitten joku hyvä hetki, kun ruvetaan kalastaa. Siinähän tulee hauki perässä. Lää vaan ottaa mun peräpyrstöä kiinni. Hyvän näkynyt pötkylä. Vähän taas innostuu. Tästä tuosta lavasta. Ei. Niin moksisko. Joo. On tämmösiä tappajahauki. Se on tohon suuntaan, mihin pitää mennä. Tästä kamat ylös vaan ja sitten sinne. Siinä se vielä ihmettelee se hauki, että mikä on homma. Siinä se olisi. Näyttää ihan tämmöiseltä haukiparatiisilta. Teti, lähdetään katsomaan ja selvittämään asiaa. Tossa noin tänne tullessani mietin, että käviköhän nyt niin, että olen reissattua nyt vähän yli voimavarojen. Mutta toivotaan, että tässä saa nyt jotain jonkinnäköistä lepoa aikaiseksi. Oi vai. Kun se nestehukka, joka vetää vähän niinku pikkasen veteläksi tällä hetkellä. Saattapi olla. Mut nyt ei pitäisi olla enää mitään ylityksiä, ei muuta kuin rentoa melomista hissun kissun eteenpäin ja selvittelee vähän missä ne kalat oikein on. Tässä on ainakin heti alkuun tosi matala. Varmaan tää ahnaita haukia saattaisi olla tässä noin. Pilvetkin näyttää vielä ihan okolta. Ei mitään hätää. Mä en oo sitä paluureissua sit silleen mitenkään ihmeellisemmin suunnitellut, että en oo yhtään kattonut mistä pitäisi mihinkin mennä ja mikä olisi niinku paras paluureitti takas. Että en ainakaan mitenkään jaksa uskoa, että tuo sama reitti olisi se niinku fiksuin. Se tuntuu kyllä kieltämättä erittäin pahalle. Selvitellään sitä tuossa vähän myöhemmin. Nyt lähdetään kalastuksen pariin. Ja lopetetaan se jumalaton voivottelu. Nätti päivä ja kaikkea mies valittaa kuin mikäkin. Neiti! Mä olen jotenkin ihan varma, että täältä löytyisi ihmisiä. Ilmeisesti ei.
on kyllä toistaiseksi ollut todella matala näköistä kaikkialla. Tuommoisen pusikon läpi tultiin äsken. Siitä lähtee. Hetkonen. Nyt taistele. Mikäs se? Tää on varmaan harjus tai hauki. Veikkaan, että se on hauki. Jep. Oh. Aika iso mörkö vielä itsessä. No niin, tässähän sitä sitten ollaan. Tuo ei kyllä tähän räftiin tule. Se on varma. Tää oli vähän tämmönen järvi, niin kuin mä osasin vähän pelkääkin. Tuohan voisi tietysti syödä. Kuinka iso sä oot? Oot se kyllä aika iso. Pienempikin riittäisi mulle kyllä. Tekosyy tommonen. Koitetaan päästä tuonne rantaan. Melkein irti. Kovin se taistelee. Noniin. Semmonen pötkäle. Kyllä mä veikkaan, että tää nyt pääsee takas. Joo. Sinne vaan. No heippa. Hyvät taistot annoit. Mitäs sitten? Pitäisikö sitä ottaa vähän suuntimia takaspäin? Takaspäin vähän suuntimia ja katsoa tuolta jotain muuta. Nyt löytyy hyvä spotti, tässä on vettä reilusti. Ikävästi vaan tuo tuuli puhaltaa nyt. Nyt takas tonne päin. Kyllähän tällä siis pakko on jotain muutakin kalaa olla. Tuo haukikin oli sen näköinen, että se on ihan hyvin syönyt ja sitä on jossain tällaisesta ravintoa kyllä sillä. Vaikka kyllähän ne toisiakin syö, mutta mitenkään jaksa uskoa, että hauki olisi niin kuin ainoa kala täällä. Varmasti harjusta löytyy kanssa. En nyt vaan osaa sanoa, mistä se pitäisi täältä etsiä. Vähän vaikea lukuisempi järvi. Menee kyllä ihan niinku tuurihommiksi. Jos kohille osuu, niin se on kyllä ihan täyspulla. Joen kaltaisesta paikassa, missä aloiteltiin tää reissu, niin silloin oli muutama todella hyvän näköinen kalastuspaikka. Mutta en silloin viittinyt rupea heittelemään, kun se oli niinku ihan periaatteessa tän järvireissun alkumetrejä, niin en halunnut tuoda sitä kalaa tänne sitten, jos sieltä olisi jotain tullut. Niin. Ja sen takaspäin nyt ei olla menossa. Että tästä kun lähdetään, niin lähdetään tonne Kotijärvelle ihan eri reittiä pitkin. Sitähän pitää aina ensi kertaa jättää vähän jotain kokematta. Ihan joka paikka ei kannata käydä. Sitten ensi kerralla sitten jotain muutakin paikkoja kalastettavana. Jaaha. Meillä on taas tuohon niemenkärkeen. Se on varmaan korkea, kun pitää pieni välipalatauko.
Kistaapelijärven salaisuus tuli nyt sitten murrettua. Tää paikka on nähty nyt mun osalta. Sieltä se yksi haukipötkylä tuli. Pääsi takas myös. Siinä on kamat kasassa. Pistänyt tuonne kuivan backraftiin. Ja pakko ei tällä rehellisesti sanoa, että nyt kun on tässä yli viikon ollut tää reissussa ja joka päivä painanut menemään täällä ympäriinsä ja touhunut kaikenlaista. Niin alkaa olla vähän mehut poissa. Viime vuonnahan mulla oli silleen, että mä jäin reissun päätteeksi miettiä, että mitäs jos mulla olisi ollut parempi kunto. Olisi nähnyt ja pystynyt suorittamaan paljon enemmän. Ja nyt täytyy silleen sanoa, että niinku yhden viikon jälkeen niin on tullut suoritettua ja nähtyä paljon erilaisia paikkoja ja tehtyä kaikenlaista. Ja mä melkein sanoisin, että mulla on huomattavasti parempi kunto kuin viime vuonna ja silti ei vaan paukut riitä ihan joka päivälle. Et kai se on se lakisääteinen pakko ottaa tossa noin sitten. Jaksaa paremmin eteenpäin. Eihän ne karhutkaan rehaa koko ajan siellä mettässä. No niin, sinne se kistaapeli nyt sitten jää. Sen voi vetää listasta pois. Siellä on tullut käyty. Näkemiin. Huhhuh. Erikoinen paikka. Erikoinen paikka. Tää on hyvä esimerkki tää päivä taas siitä eilisestä, että miten nämä kelit vaihtuu kyllä niin yllättäen, että jos mikä ihme, vaikka tässä näin vuorokauden sisään alkaa sataa vettä vielä, ei yllättäisi yhtään. Sitten vaan tonne jonnekin. Yritetään vältellä kaikki suurimmat kosteikkoalueet. Siellä on sitä ötökkää meinaa ihan hulluna. Suorin reitti ei aina ole se oikotie onne. Mä aina haluan uskoa niin, että se olisi, mutta kun ei se vaan ole. Tuosta menee suht kuiva reitti kyllä sinne vaan. Joo, kamerahan aina pikkasen vääristää, mutta tuolla on noin tunturit, missä on tullut tässä lähipäivinä niin pompittua noiden päällä edestakaisin. Näyttää aika massiiviselta, kun tää päin kattoo. Aika hurja. Päiväkausia sano kulkee täällä ihan rauhassa. Ei oo ihmisiä kyllä näkynyt missä. Ei varmaan mikään hirveän selväjärkinen tänne muutenkaan tulisi kyllä. Vaikka nyt tulee vähän semmoinen fiilis. Ei mulla varmaan ole kaikki ihan kotona. Täällä yksinä rämmin menemään. Ei tässä. Ei voi mitenkään olla kaikki muumit Laaksossa. Mitä sä oot mieltä? Ei. Kyllä se ilolla sit taas palkitaan. Se on hyvä fiilis, mikä se tulee päälle, että jes, mä tein sen taas. Sain ylitettyä itseni.
Se on kyllä palkittu sinänsä siinäkin. Aika kova homma tää kalastus. Hiki vaan virta. Löysin tämmösen pienen palan taivasta. Keskellä ei mitään. Mukava varjo. Tässä näitä hörppytaukoja. Viilennellään vähän fiiliksiä. Ihana viileet. Tuonne pitäisi painella. Kotijärvi näkyy. Vihdoin ja viimein. Oi vitsi, mitkä kylmät väreet minne iski kroppaan. Oho. Voi kyllä sanoa, tuntuu kyllä hyvälle olla taas takas täällä. Oho. Jos joku joskus ehdottaa sulle, että lähdetään käymään Kistapel-järvelle, niin voin sun ihan suoraan sanoa, että ei kannata. Yksi kurjimpia reissuja, mitä on tullut tehtyä kyllä. Ai vitsi. Se oli kyllä aika kova reissu. Ai, nyt se on kohti ihan just ohi. Otti mennä aika koville toi. Varmaan tuo auringon porotus, missä on kyllä se suuri syy tuohon hommaan. Joo, oli keli mikä hyvänsä tahansa, niin aina sitä on tämä mies kuule kovilla. Ai, pitäis oppia tunteen, no tuo on vähän omia rajoja, mutta kun tulee vaan niinku työnnettyä enemmän ja enemmän niinku mukavuusalueelta pois vaan itteensä. Tässä on lopputulos. Mies on aivan paskana. Kirjaimellisesti. No niin. Vaan semmonen ongelma tässä enää, että olen väärällä puolella tätä vesistöä, mutta vedetään räfti pystyyn ja kalastellaan tossa vielä. Kyllä, nyt ei ole enää pitkä matka, niin voi ottaa vähän huiliikin jopa. Oi kauheet. Kauhea mikä reissu. Se on siinä, kamat tippuu tohon ja ruvetaan virittää sitä räftiä pystyyn. Oi. Se on siinä. Kamat kyytiin. Loppusilaus enää tähän reissuun. Tuntuu, että lähtee taju ihan just. No kyllä nyt on niinku loppu.
Ai että tuntuu hyvällä. Oh. Oh. Huhhuh. Meinais alkaa olemaan vähän kuuma. Nyt viilentää kivasti taas. Kotijärvi. Voiko rakkaampaa olla? Kalaisa, ihanan viileä Kotijärvi. Minkä takia sitä pitää täältä ylipäätänsä lähteä yhtään meikä. Nyt tehdään semmonen diili, että jos seuraavaan 2 päivään mä yritän tässä jotain sanoa, että hei, lähdetään tekemään joku kalareissu jonnekin vähän pidemmälle, niin muista sanoa mulle, että hei, nyt 2 päivää tässä järvellä ja otetaan ihan iisisti. Ja nyt nautitaan vaikka 2 päivää ihan sellaista mukavan rentoa, lepposaa meininkiä. Kalastellaan ja otetaan vähän viintä ja otetaan vähän olutta ja maistellaan vähän miltä se rommikin maistuu ja lämmitetään sauna ja syödään hyvin ja voidaan lihavasti ja siinä olisi kyllä parille päivälle kyllä nyt ihan suorittamisen arvosta homma. Sanoisin kyllä nyt näin, että se on ansaittu. Ai. 2 päivää laakereilla ja sit juonitaan uusia suunnitelmia taas. Aikaa on hyvin. Hyvin on aikaa kyllä tehdä kaikenlaista kivaa. Sinne nuottio olisi kyllä täksi illaksi kiva saada joku kala. Ihan sama vaikka se olisi hauki, mutta kunhan sais vaan jotain iltapöperöä siihen. Mä veikkaan, että se voisi olla aika kiva semmoista suolakalaa siinä nyppiä menemään ja sitten ottaa ihan pikkusiivut vaikka jaloviinaa tai rommia tai mitä näitä nyt ikinä olikaan. Sivistyneesti ihan vähän vaan ottaa maun takia tai lääkkeeksi. Nyt on kyllä paha yske. Veikkaan, että tohtori määrää nyt kyllä pikkasen rommia tohon yske. Meillä on tohon kallion eteen ja siinä vois 2 kertaa vähän pommittaa ja katsoa miten käy. Kyllä se viimeistään illasta tulee se kala, jos se nyt vielä. Tähän järveen voi kyllä luottaa. Kyllä kasvanut semmonen luotto tähän paikkaan kyllä, että aivan varmasti tulee kalaa täältä. No tässä pääkamerassa on niin vähän akkua jäljellä, että sitä nyt viitti käyttää. Sitten kun kala nappaa kiinni, niin sitten mä laitan sen päälle vasta. Nyt joudutte tyytyä siihen kuvakulmaan. Kattoo meikäläistä. Nyt kävi joku. Nappas. Ui juma. Kauhea kokoinen harjus. Ei tässä on. No, mikä nyt? Eli viimeksi nappasi tästä ihan veneen vierestä. Sitten se katos vaan. Se näki tämän veneen. Päräftin. Nyt toki. Ei vitsi, pääsi irti. Taas käväs. Ihan tulee tosta nyt veneen vierestä. Hoidetaan tää homma nyt kotiin.
Käväs. Ei vitsi. Mokasin. Mä mokasin. Syökö se vähän varovaisesti vai mikä on nyt homman nimi taas? Nyt on. Nyt on kiinni. Pääsi irti, vähän tämmönen pienempi harjus. Se olisi ollut kyllä ihan sopiva ruokakala. Taisin vähän liikaa sitä nostaa sitä päätä ylös, olisi nyt tuittaa se tuohon rinnalle vähän rauhallisemmin. Tää räftistä kalastelu, niin tää on mulle vähän tämmönen toista vuottahan mä tätä vasta koitan. Ei ole niin hirveän monta kertaa tullut tästä kalastettu, että muutamia on saanut nostettua tähän raftiin. Olisi kiva tälläkin reissulla saada se harjusta. Niin mullahan tässä nyt, jos puheet pitää paikkansa, niin pari päivää aikaista sitten koittaa. Nyt se lähtee taas meidät vetää tonne alaspäin. Tässä alkaa olla nälkä. Vatsa murise. Ei oo mitään hirveän pitkiä heittoja nyt. Oho, pavut tekee tulosta. Metukka haluu ulos. Minnes ne harrit hävis? Saiko ne tarpeeksi meikäläistä? Tässä on kyllä hyvä paikka. Nyt oli hyvä heitto. Ei mitään. Tulee ihan rannassa. Heti tuli ötökki. Nyt on jotain. Nyt on vähän jotain. Mikäs meillä täällä on? Sitten ollaan vähän rannassa. Vittiät, taas pääsi irti. Just oli haavi ottamassa. Ai että, tää on nyt vähän tämmönen päivä sitten. Pääsee harjuksesta irti. Ei oo helppoa tästä backraftista tää kalastaminen. Otetaan tää haavi nyt tällä kertaa tähän. Se on mun mielestä aika iso harju. Mitä mä tein nyt väärin? Ei se vaan aina onnistu.
Tossa nyt uistimena toi Blue Foxi. Sillikuvio. Tää kyllä se varmaan jotain pitää harjustaa tai vähän muistuttaa. Tai taimenta. Ihan sama. Hopeinen kuitenkin. Tuntuisi tykkäävän tosta. Viime vuonna mä uitin aika paljon tommosta. Vittu, nyt nappasin ihan suoraan tosta veneen vierestä. Mikä siellä on? Kun alkaa kyljetä ramppaa. Huhhuh. No niin. Semmonen. Ihan kiva kokoinen. Nätti. Loppu akku tosta toisesta. Tää on 40 senttinen. Se oikein säikäytti, se nappasi ihan tosta veneen vierestä. Just oli nostamassa se uistinta ylös ja sieltä tuli. Kameran linssikin ihan vedessä, mutta en nyt lähde sitä säätää yhtään enempää, että mennään tuohon leiriin takaisin, katsotaan sitten vähän lisää. No niin, meidän kala on yhtä kuin suunnilleen 4,2. Eli perus 40. Ihan kiva tämmösiä pieniä onnistumisia täällä Kaldovissa, että ensin rankka vaellus tonne noin ja joku hauen ketkelle sieltä iski kiinni. Ja nyt sitten kun tulee niin sanotusti oikeille kalavesille, niin johon alkaa homma toimii hiti. Kaikella on veronsa. Matka oli kuljettu jo useampi kilometri, tarkkaan ottaen noin reilu 100 kilometriä. Äärimmilleen itseään rasittain, omia rajojaan ja uusia kalavesiä etsien. Nyt se raja oli löytynyt ja kuin nappulaa painamalla. Viime päivien uurastus teki tehtävänsä. Kamerat sammuivat ja kulkija painoi raskaan päänsä tyynyyn. Elä kuin viimeistä päivää, niin varmasti jokin päivä olet oikeassa. Iltanuotiot, harjusten käristelyt ja makuliemien maistelu sai odottaa toiseen kertaan. Seikkailumme jatkuu seuraavassa jaksossa. Sataa oikein kunnolla. Anna palaa vaan. Tänne vaan ja anna palaa! Pistä parastas! Nyt saa suorittaa. Älä tule vaan! Älä tulee suskalat! No niin. Vettä. Kyllä kelpaa. Mutta kuten sanoin, niin ukkosta ilmassa. Havaittu on. Perkele! Vähän pelottaa. Oikeesti sanoin, nyt ei oo leikkiasia enää.